Tervetuloa kirjanpidon perusteiden pikakurssille aloittelijoille. Yrityksen tarkoitus on yksinkertainen: tehdä rahaa. Kirjanpidossa seuraamme, mistä rahat tulevat, eli tulot, ja mihin rahat menevät, mitkä ovat kustannukset. Kun ymmärrät tämän, kirjanpito on loogista ja hallittavaa. Kaikki yrityksen rahat kulkevat pankkitilin kautta. Rahat tilille kirjataan debit-puolelle, vasemmalle puolelle. Rahat tililtä kirjataan credit-puolelle, oikealle puolelle. Tämä on kaksoiskirjanpidon ydin. Jokaisella tapahtumalla on kaksi puolta. Kaksipuolinen kirjanpito on ollut käytössä jo 1200-luvulta lähtien. Järjestelmä Luca Pacioli kuvaili tämän tarkasti vuonna 1494. Sama logiikkaa käytetään edelleen kaikkialla maailmassa. Kirjanpidossa käytetään tilinumeroita, jotka eivät liity pankin tilinumeroihin. Esimerkiksi BAS-tililuettelossa pankkitilin numero on usein 1930. Näin pystyt eri tileiltä näkemään helposti tulot, kuten myynnin. Eri tileiltä on näin myös helposti löydettävissä kustannukset, kuten esimerkiksi sähkö, puhelin, internet ja toimistokulut. Tileiltä näet selkeästi myös verot, kuten arvonlisäverotilit. Riippuen yrityksen koosta voi olla muutamia tai satoja tilejä. Verohallinto haluaa osuutensa, siksi tarvitaan erillinen arvonlisäverotili. Kun myyt tuotteen, osa summasta on arvonlisäveroa. ALV eli arvonlisävero kirjataan omalle tililleen yksinkertaista ja läpinäkyvää maksua varten Verohallinnolle. Katsotaan esimerkki asiakkaan laskusta. Lähetät laskun, jonka summa on 100 euroa, josta 75 euroa on myyntiä ja 25 euroa arvonlisäveroa. Kun lasku lähetetään, tuleeko rahaa nyt tilille? Ei, asiakas maksaa myöhemmin. Yritys saa asiakkaalta saatavan, jolloin tililuettelosta löytyy tili asiakassaatavat. Kirjanpito merkataan tällöin debit-puolelle asiakas vaatavat 100 euroa, credit-puolelle myynti 75 euroa sekä credit-puolelle ALV 25 euroa. Kun asiakas maksaa laskun, rahaa tulee tilille. Kyllä, 100 euroa tulee pankkitilille. Kirjanpitoon merkataan debetin puolelle. Pankkitili 100 euroa ja creditin puolelle asiakas saatavat 100 euroa. Kun arvonlisävero maksetaan Verohallinnolle, lähteekö rahaa tililtä? Kyllä, 25 euroa lähtee pankkitililtä. Kirjanpitoon merkitään debit-puolelle. ALV-tili 25 euroa, ja koska tililtä lähtee rahaa merkataan credit-puolelle, pankkitili 25 euroa. Näin asiakassaatava ja arvonlisäverotili nollautuvat ja kirjanpito pysyy tasapainossa. Jos kirjanpito tuntuu vaikealta, palaa peruskysymykseen. Tuleeko raha yrityksen tilille vai lähteekö se yrityksen tililtä? Näin ajattelet aina. Jos rahaa tulee sisään, kirjataan se pankkitilin debit-puolelle. Jos rahaa menee ulos, kirjataan pankkitilin credit-puolelle. Sitten mietit, mikä on toinen tili, jolle kirjaus tehdään? Myynti, asiakasvaatimus, ALV, kulut ja niin edelleen. Tämä tekee kirjanpidosta loogisen. Jokainen tapahtuma voidaan purkaa vaihe vaiheelta kysymällä, tuleeko vai lähteekö rahaa tililtä? Kiitos osallistumisestasi tähän kirjanpidon ymmärtämisen peruskurssiin. Voit jatkaa kirjanpitoon tutustumista seuraavalla kurssilla, joka käsittelee lähemmin kaksinkertaista kirjanpitoa. Nähdään pian.